Nyt kun itse asiassa kysyt, niin kerran mun tyttöystävä suivaantui niin paljon, että se heitti tämmöisen paketin roskiin ja muuskassa. Mutta mulla on näitä aina kaksi mukana. Tervetuloa Has Beans-ohjelman pariin. Tänään vieraanamme Beer Pong-pelaaja Janne Tyler Väisänen. Tätä peliä pelaavat lähinnä nuoret opiskelijat sekä Janne. Janne, sinä olet 34-vuotias autotekniikan insinööri. Miksi sinä pelaat beer pongia? No, musta tämä on kaikessa sen yksinkertaisuudessaan niin hieno peli. Ja tämä tarjoaa aina jotain uutta, haasteita, jännitystä. Jos me esimerkiksi täytetään vaikka nämä mukit niin vahvalla alkoholilla, niin pelin jälkeen tolkkua ei ole ehkä enää missään, ne bardit ovat parhaat. Millaiset bardit ovat parhaat? No, ne on siinä vaiheessa parhaat, kun pallot on tahmeat tietenkin. Ja naapuri on ehkä käynyt kerran ovella. Siinä vaiheessa mä näkisin, että... Bardit ovat parhaat? Kyllä. Milloin sä olet ensimmäisen kerran, Janne, pelannut beer pongia? 8. luokalla mun kaverilla oli kämppä tyhjänä ja siellä oli kotibileet. Ja mut kutsuttiin sinne seuraavana päivänä siivoamaan. Ja silloin kun mä siivosin sitä, niin mä näin siellä pelattaneen beer pongia ja kaappasin ne tahmaiset mukit mukaan ja menin niiden kanssa leikkimään kotiin. Ja siitä se niin kuin lähti sitten. Siis eli sut kutsuttiin näihin juhliin siivoamaan, ei juhlimaan? Kyllä. Sun ikäiset ei oikein enää pelaa beer pongia. Miten ihmiset reagoi, kun sä esimerkiksi illan istujaisissa kaivat tän beer pong-pelin esiin? No, ensiksi moni tietenkin säikähtää. Ja nyt kun itse asiassa kysyt, niin kerran mun tyttöystävä suivaantui niin paljon, että se heitti tämmöisen paketin roskiin ja muuskasi sen. Mutta mulla on näitä aina kaksi mukana. Ja sit saatiin pelit pystyyn. Minkä takia sun tyttöystävä suuttui sulle siitä? Hän on sanonut, että hän vihaa näitä. Miltä se tuntuu susta, kun sulle rakas ihminen puhuu beer pongista tuohon sävyyn? No, kyllähän se tuntuu aika pahalta niin kuin siinä vaiheessa, mutta kyllä me jokaisessa suhteessa on niin kuin omat ongelmat ja tämä on niin kuin meidän se kivi, mutta toistaiseksi vielä ollaan niin kuin yhdessä. Millaisena beer pong -pelaajana sä luonnehtisit itseäsi? Sähäkkä, varma, ehkä jännitystä hakeva ja jekkuileva. Jekkuileva? Miten beer pongissa voi jekkuilla? Tulkaa kokeilemaan, niin selvii. Kiitos tuhannesti, Janne. Kiitos. Minä olen Hannele Handelsson ja tämä oli Has Beans. Ensi viikolla vieraana entinen kansainvälinen keppihevostähti WhatsApp Tramal. Hyvää päivänjatkoa. Mulla on vielä tänne aukaisutaktiikkakin. Tää on aika vaikeet, mutta mä oon kehittänyt tällaisen... Janne Special. Ota sä siniset, niin mä otan punaiset. Mä yleensä pelaan punaisilla itse aina. Mä otin mun lempipöydän tosiaan. Tässä ollaan valmiiksi jo polvillaan. Joo. Niin ei pääse sitten yllättämään, jos pelataan monta erää. Niin mä oon laittaa tänne juomaa. Ihan tällaisella kevyellä kädellä. Mä yleensä lämmitän pallot myös käsissä. Musta ne pomppaa vaan paremmin silloin. Joo, selvä. Yleensä tässä vaiheessa mun tyttöystävällä aina menee hermot. Ja sitten kokeillaan. Oho. No, vähän jännittää, kun ollaan televisiossa, mutta heitä nyt sitten. Joo. No, se oli perusheitto ihan hyvä. Ihan hyvä. Ai. Okei, nyt mä pelaan tosissaan. Joo. Sähäkkä. Varma. Ehkä jännitystä hakeva. Ja jekkuilema. No ihan vitu sama.